Juuri heidät, joiden vaiheista Väinö Linna oli saanut aiheen romaaniinsa, oli valittu ensimmäisinä näkemään siitä tehdyn filmin. Kirja on niin mahtava. Se on, muistan, kun mä sen luin ensimmäisen kerran. En voinut laskea sitä kädestäni. Ja keskellä yötä, siihen meni sitten, mä muistan aamuyöhön saakka, mitä luin. Ja se oli niin valtava. Mä itkin. Ja nautin. Siis se oli jotenkin kuitenkin semmoinen puhdistava kaikessa karmeudessaan. Maamme työväestön riveistä on astunut suuri kertoja. Mies, jonka nimi muutamassa kuukaudessa on syöpynyt kaikkien tietoisuuteen. Väinö Linna, tuntemattoman sotilaan tekijä. Tässä näimme hänet kotimatkalla työpaikastaan tamperelaisesta tehtaasta, tovereittensa parissa, vaatimattomana ja reiluna. Hänestä ei päältäpäin voisi arvata, että hänen loistavaa sotakuvaustaan on puolessa vuodessa myyty lähes 175 000 kappaletta. Ja että innostuneet kirjallisuusarvostelijat ovat asettaneet hänet suurten mestareiden Tolstoin ja Aleksis Kiven rinnalle. Tuntemattoman sotilaan taustasta on syytä muistaa, että sehän nostatti tällaisen kirjasodan, siis Toinin havun arvostelu. Ja sitten tarvittiin sitten puolen ja toiseen joko kiittämään tai moittimaan. Siitähän tuli eräs Suomen kirjallisuuden suurimpia kiistakysymyksiä. Mietittiin, mikä sen perimmäinen henki on. Onko se niin kuin tällainen riennaiva vai mitä se on? Särkkä sai tämän kirjan 54-55 vuoden vaihteessa. Hän luki sen, sitten antoi sen mulle luettavaksi. Mun täytyy, mä olen ihan vilpitön, niin minä reservin upseerina, niin mua ensimmäisen kerran, kun mä luin sen kirjan, mua niin kuin pikkusen vierasti jotkut asiat siinä. Tässä huoneessa ja ihan näissä tiloissa minä Särkän kanssa tästä tuntemattomassa sotilaan filmaamisesta keskusteltiin. Ja Edvilainenhan oli tässä priimusmoottori ja hänellä oli suorat yhteydet Väinö Linnaan. Särkkä pyysi tai käski, kehotti, miten ne sanotaan. Särkkä ei yleensä kyllä pyytänyt, hän enemmänkin käski. Edvilainetta ja minua lähtemään Tampereelle tekemään sopimusta Väinö Linnan kanssa. Ja Edvilainen, niin kuin minkä hän itsekin tunnustaa, osti tämän tuntematon sotilaan vasta junan lähtiessä rautatieasemalta ja luki sen matkalla Tampereelle. Mä kysyin hintaa, se on 1 000 000. Se on 1 000 000. Särkkä oli antanut ohjeet, että se on 500 000 korkein määrä, sitä enempää ei sitä saa maksaa. Edwin soitti, sitten Särkkä, että Väinö Linnan tykkö, kun Väinö sanoi, että se on vähän suurempi se summa, että huomattavasti suurempi. Täällä on kyllä käynyt katsojia, tai kauppamiehiä ja toisiakin. Ja kun mä menin puhumaan Linnalle, että nyt on nostettu se 700 000. Juu, sopii kyllä hyvin, nostakaa pois, mutta minä en mystä alle 1 000 000. Ja menin sitten aamulla tänne Helsinkiin konttoriin. Mä heti naama venähti kauheasti. Se oli jo suunnitellut sitä tietysti pitkälle. Sitten se meni niin loppujen lopuksi, että minä sanoin, että no minähän ostin sen joka tapauksessa. Kun Edwin kertoi, että me aletaan tekemään filmiä tästä tuntemattomasta. Oho, sehän on mahtava, että miten me pärjätään ja on iso sotafilmi, että kallis ja noin, mutta se oli päätetty. Sota oli niin lähellä. Ja ulkoministeri sanoi, että puhuttiin, hän ei halua kuullakaan tuntemattomasta sotilaan tekemisestä. Hän ei halua kuullakaan. Se oli kun tuli pommi. Silloinen puolustusvoimaan komentaja, sen istui Kylmä Kalle, eli K.A. Heiska. Ne oli ottanut pahaksi Essevän jostakin sotilasfarseista.
jotka ei kyllä, jotka oli vähän, jossa tehtiin näitä aktiivi upseereita, varsinkin aktiivin aliupseereita, pelleiksi. Lankaa pitkin tulivat komentajan terveiset adjutantin välittäminen. Kun teitte sellaisen elokuvaa kuin Majuri Maantieltä, emme anna teille remmin pätkääkään. Tämä sotilasvarsi, missä Masaniemi, Armas Jokio näyttelivät tällaisia sattumaa sotilaita. Oot niin laiha, ettei sinusta tuu selvää varjoa. Kyllähän luulta. Vanha konsti on parempi kuin pussillinen uusi. Niin on. Vanha konsti on paljon kotoisempi. Joo. Mulle joku huomautti, että on toisetkin aseet olemassa. On viralliset aseet, tavalliset aseet ja on sitten rajavartiosto, niin on myöskin aseet, vaikka ei ole hyökkäysvaunua. Ja siellä on sisäministeri, ja se oli Väinö Leskinen, joka oli minun hyvä kaveri, ja minä menin sinne puhumaan sitten. Mä äsken heitin, no mitä ihmettä sinä, että heitin tullut tänne, nehän pelkäävät nämä maailmakaverit, eihän ne uskalla mitään tehdä. Mutta Edvinhän vakuutti, ettei tästä tehdä mitään ryssää, me näytetään vaan meidän näkemykset. Sitä kun tippuu kirjeitä, että tehkää pojat se filmi, kyllä aseita löytyy. Ja merkillistä. Se oli aika jännää se. Et siinä niinku oli pieni kapina, niinku, että jo nyt on perkele, että tämä tehdään. Kekkonen oli myöskin siis semmoinen henkilö, jota käytettiin hyväksi. Näiden kahden herran varassa me aina saimme tehdä sitten pätkän matkaa eteenpäin tätä elokuvaa, mutta muutenkin tämä elokuva niin meni semmoisen kansallisen innostuksen puumissa, että kaikki olivat innostuneet, kaikki tiesivät, että tämä on kansallisesti ja kansakunnan psyyken kannalta erittäin merkittävä tehtävä. Kun sulla on koko ajan puukko niin kuin kurkulla siinä, niin siinä jotenkin nousi semmoinen uhmakin, että jos tämä ei mene, niin me ollaan työtä. Menee konkkaan tämä firma heti. Edvin asui tästä noin 10 kilometriä tuonne Sipooseen enemmän tuonne Kalkkirantaan päin. Ja niin me tietysti haettiin ensimmäisenä kaikki kuvauspaikat, mitä löytyi tästä läheltä Sipoota. Sitten me käytiin kuvaamassa miehikkelässä, sotaan lähtö oli sieltä paloaukeelta. Väinö Linna on varmaan pystynyt luomaan tämän saman näkemyksen myöskin Edvin Laineeseen ja T.J. Särkkään. Ja he ovat tajunneet tämän kirjan perimmäiset arvot, merkitykset ja painotukset ja hahmojen perimmäiset karakterit niin, että he Suomen näyttelijäkunnasta kykenivät löytämään sellaisia henkilöitä, jotka heidän mielestään sitten vastasivat näitä luonnekuvia. Ihmisistä pidettiin tästä, näistä roolihahmoista ja samalla näistä näyttelijöistä. Siellä oli liuta niitä, ei voi sanoa kukaan, vaan joku pienikin, niistä kaikista niin kuin opittiin sillä lailla rakastamaan. Karaistuneet puolustusvoimamme käyvät yhtä rohkeina ja yhtä alttiina, mutta paremmin aseistettuina ja varustettuina kuin viime sodassa, taisteluun isänmaan vapauden, kansamme elintilan, isiemme uskon ja vapaan yhteiskuntajärjestyksemme puolesta. Nämä tuntemattoman sotilaan roolihahmot sitten kuuntelee sitä siinä kukin omalla ilmeellään. Sehän on Risto Ryti, joka siellä puhuu. Elokuvan kannalta oli tietenkin tärkeää, että tämä ääni on aito. Se tekee sen uskottavaksi ja se antaa sille semmoista ryhtiä, jota juuri tämmöinen filmi tarvitsee, että suomalainen tuntee sen omakseen. Ja tämä idea, mehän uskalla sanoa kenen se, oliko se Särkän vai oliko se Edvin Laineen, mutta yhteisvoimin he kanavoivat sellaiset väylät presidenttiin, että hän antoi suostumuksensa. Kaikki ne henkilöt, jotka siinä filmissä olivat ja näyttelivät, olivat kokeneet sodan. Suurin osa näyttelijöistä oli olleet sodassa mukana. Edvin taisi olla ainoa henkilö, joka loppujen lopuksi ei ollut rintamalla ollut. Kaikki muut oli vissiin ollut rintamalla. Kaatuneita näin tiepuolessa JSP:llä. Pappi levyjä taittelee. Kuoleman levyjä. Mutta mitä varten yksi haavoittunut yhtenään huus? Anteeksi, anteeksi. Sitä teki vähän päästä ja välillä puhu rumia. Miten rumia? En kehtaa sanoa. No jos kuoleva kehto, niin minkä tautta et sinne? Jeesuksen Ristuksen perkele.
Jospa tuo varmuuden vuoksi pyytän anteeksi molemmat. Karlo Halttunen oli itse rintamaupseeri. Ja monet muut. Sitä sanotaan, että sen heikkous oli se, että ne oli liian vanhoja ne näyttelijät siinä. En minä tiedä. Ei minusta. Siellä oli taisteluhaudoissa ihan 50-vuotisia ukkoja ja oli 16-17-vuotiaita, mutta siellä nyt meni aasta ohon näitä miehiä. Matka päälle pohjapaika! Leivinnon sanonta lupasepas kirja ja mitäs jos näyttelit Kari Luodon roolin? Ja hän sanoi, että se on helvetin hyvä rooli. Minä koin sen hankalaksi rooliksi, koska mieluummin minä olisin vääntänyt jonkun kunnon mosurin sinne rivin jatkoksi. Mutta minähän sain sitten jälleen tämän ihanteellisen miehen roolin. Mä olin siinä vaiheessa niin kyllästynyt näihin Roiston rooleihin, että herran jumala, kun mä en vaan nyt saisi joku noista lehtota, mikä mä tykkäsin vielä, että nyt on epämiellyttäviä tuolla sitä. Ja mä et voi, kun sais näytellä ton Koskela ja näin. Mä ajattelin, että en varmaan saa sitä. Edvin Laine pyysi mua siihen niin myöhään, että mä olin jo tehnyt Tarkaksen kanssa sopimuksen. Kirjallisen sopimuksen hänen filmiinsä. Ja sillä tavalla mä jäin siitä ulkopuolelle. Siinähän oli ihan hyvä Koskela. Ja mä olisin luultavasti ollut huonompi Koskela kuin tämä Glenn. Se oli temppu! En minä kuule mitään vähän aikaa. Minä tiedän sen vanhastansa. Kyllä mä se lössäytti pahemman kerran. Menkää Kari Luodon mukaan. Minä vartoilen vähän aikaa. Kuuruna on vähän huono. Voi perkele! Se oli mahdottoman kaunis kesä silloin. Kuuma kuin mikä. Ja aina aurinko paistoi. Ihan ihmeellistä. Joka päivä saatettiin kuvata, että jopa joku sadekuvaus tuotti sitten suuria hankaluuksia, koska sitten piti palokunta teettää paikalle. Ja sitten mentiin maastoon niin, ja siellä oli heti yleensä aamukahvit odottamassa. Edvin Lainehän oli tunnettu ohjaaja siitä, että ryhmällä piti olla aina muonaa. Kaikki on merkityksellistä. Kaikki. Kaikki pullan syönnit ja kaikki huumori ja kaikki se lataa sitä esitystä. Ja sitä, sehän on niin pieni hetki, kun siinä kameran edessä ollaan. Ja niin pitkä aika, kun ollaan kameran ulkopuolella. Niin tällähän on vaikutusta siihen, mitä sitten siinä kameran edessä tapahtuu. Se on vaikea, mitä näyttelijä joutuu paneutua just muutamiin sekunteihin. Mutta kaikki nämä valtavat tiedot, että minä olen minä tällä taustalla, tämä lapsuus, mun äiti, rakkautta, ei rakkautta. Mutta tämä ei ole ollut mitään. Se on jotenkin aika saatava tonne nuppiin vaan, että tämä en ole minä. Saatanan paskiainen. Mitä sä siinä irvistelet? En irvistele, herra alikersantti. Herra alikersantti, herra alikersantti. Ei hän nähnyt sen riita-ajan pelko. Vaan hän kun toi patruulu, jos ei ne tule perille, niin mehän ollaan kuolemaan kielessä tuolla, jotka niitä tarvitsee. Se oli hänen perimmäinen niin kuin syy siihen vihaan sitä kohtaa. Ei se pelkää. Okei, mutta tuo jumalauta ne kutit sinne perille, että me ei ole jäädä ilman. Mutta se oli niin hieno vivahde, josta nyt ei kukaan muu minä nyt ajattelin. Ja Väinö Linnan kanssa keskusteltiin aikoinaan, niin sai tällaisia ihania vihjeitä, mitä kaikkia tämmöisen miehen päässä, joka oli katsonut, että hän oli epäonnistunut kaikessa siihen saakka. Nyt hänen elämän tehtävänsä tuli, mutta näin karmeissa olosuhteissa. Riita-aja herätti sillä pelollaan ja semmoista sodan vastaisesti oli niin kuin semmoinen malli, että viedään ihminen sotaan. Oikeastaan, että sillä ei ole mitään halua eikä näe, että voisi niin kuin tehdä ratkaisevasti omalta kohdaltaan mitään sen sodan hyväksi. Ja se vaan joutuu sinne. Siinä oli jonkinlainen niin kuin uskonnollisperäinen kasvatus minun kuvitelmissani kotoansakin, että uskon asioista. Niistä ei saa puhua rumaasti eikä pahasti, että pitää olla kilttiä, ystävällinen ympäristöllä ja maailmalla.
Mä joskus jälkeenpäin tavannut Ookkeen ja tuota, niin se on tullut mua kadulla jotenkin kävellyt takapäin ja sanonut yksikäs mulle, että saatana mä pieksän sulta suo. Mä säikein niin suosin. Siinä vaiheessa, kun Väinö Linna kirjoitti tuota Tuntematonta sotilasta, niin tunsivat minut ja ajattelivat, että minä saattaisin olla tämän roolin tapainen henkilö. Kyllä sitä upoksissa voi olla, jos on kiruksen. Ihminen oli alkuvaisen kala. Kyllä sen on jo tunnustanut kapitalistinenkin tiedemies. Kuulkapoja, mitä meidän yrjöpoika puhuu. Nyt senkin voisi tehdä tuota, niin kuin nyt hieman toisin. Mutta voi olla, että siitä tulisi tempatumpi vähän ja voi olla, että siitä katoisi myöskin huumori. Ahvena. Mä olen hirsteetty ahvena. Tällä tavalla mä allekirjoitan tämän silloisen tulkintani, enkä mä usko, että mä sitä suuremmin muuttaisinkaan. Mutta maailma sinänsä Lahtisen ympärillä on muuttunut. Lahtinen yksityisihmisenä tässä ajassa saattaisi ajatella näistä asioista ihan eri tavalla kuin silloin, kun hän Hietasen kanssa väitteli, mistä maailma on syntynyt. Minua suunniteltiin kyllä toiseenkin rooliin kuin tuota sotamies Viirilä, joka ei ollut mistään kotoisin. Tämä tyyppi, joka on vähän samalla tapainen kuin on Tsehovin näytelmissä, tämmöiset törmääjät, kovan onnen kuskit ja niin poispäin. Mutta tämä rooli oli tässä käsikirjoituksessa niin pieni, että pojat ajatteli, että minua ei näin pieneen tehtävään uhrata. Saatteko kukaan uskottua, että mun on nälkä? No mistäs tässä nyt nälkä olisi, kun eilen aamulla vasta syötiin? Kuinkas kauan herrat luulee korpisoturin keikkuvan näillä annoksilla? Luulee. Ei ne mitään luule, ne tietää. Ne on laskeneet polarit tai mitä perkeleen kalorioita ne on. Menes valittaa nälkään, niin lyödään semmonen rätikki eteen, jossa todistetaan, ettei sulla voi olla nälkä. Tämä oli muutenkin kiista hahmo Tuntemattomassa sotilassa. Tämähän meinattiin silloin tuota pyyhkiä romaanista pois. Katsottiin, että näin, sanokaamme, luokkatietoista kommunistia, isänmaallista kommunistia ei voi Suomen armeijassa olla. Mutta Väinö Linna pani jyrkästi vastaan ja sain sanoa sen, mikä oli tarpeellista. Ei tainnut tulla paraatimarssia Uraaliin. Oli meinaa ilma täys lyijyä. Saas nähdä, kuinka kauan sitä sovitaan sekaan. Kyllä me teimme isänmaallista palvelutyötä, jos näin voi sanoa. Rakas isä ja äiti, olen nyt lopullisesti päättänyt ryhtyä upseeriksi. Tänä päivänä olen lyhyinä hetkinä kokenut paljon. Me tunsimme sen. Se värisi kaikessa mukana. Siksi siinä kaikennäköiset pitkät ylityöt ja raskaat työrupeamat niin eivät tuntuneet sillä tavalla vaikeilta. Kun tiesimme, että kun me saamme tämän kunnialla purkkiin, niin tehtävä on suuri, merkityksellinen. Siellä oli avustajia, muutama replikin avustajia. Taisi olla peräti lähes sata miestä kaveria, oli Viipurilaisen osakunnan kavereita, jotka asui ja eli koko ajan meidän mukana, kun tehtiin sitä filmiä. Koko porukka oli hirveän innostunut siihen, että siinä nyt tutki ihan pienempää klaffikundia myöten katsoi jo, että aha, mikä kohtaus tulee ja miten se tehdään. Meitä oli oikeastaan kolme kuvaa ja siinä oli tuo Pentti Unho oli ja tuo Ola Tuomi oli ja sitten Antero Ruohonenkin oli kuvaajana siellä. Mutta että mä olin mukana kaikissa ulkokuvissa, mitä tehtiin. Pentti Unhohan oli niin sanottu semmoinen hyvin kirjallinen heppu, joka tiesi kyllä siis dialogit ja kaikki tällaiset hyvin tarkkaan. Harkimo ehkä niin kuin organisaattori ja enemmän niin kuin valaisija tällainen. Ja minähän olin sitten niin sanotussa ykköskamerassa, pääkamerassa aina, mikä otti niin kuin kaikki kohtaukset. Ehkä me haettiin sitä osittain sitä, että se olisi tuommoista realistista kuvaa, ettei siinä pyritty semmoisia kauniisia kuvia ollenkaan. Ja
Jo nimenomaan sitä, että se, kun me tiedettiin etukäteen, että siellä tulee olemaan aika paljon sitä, meillä on käytettävissä tuota noin tätä TK-miesten kuvaa, niin me pyrimme osittain ainakin noin alitajunnallisesti siihen, että se pyrkisi olemaan samanlaista jo kuvausvaiheessa. Sitten kun siirryttiin sisäkuvaan, niin siirryin tuon Vallasvuon kanssa leikkaamaan sitä. Me leikattiin sitten se koko filmi yhdessä. Tilattiin armeijasta, puolustusvoimien filmivarastosta tuommoisia sotakatsauksia tai sotakuvia. Ja ne me valkattiin sitten. Mehän nähtiin kuvia, joita koskaan ne ihmiset näe. Eli kaatuneita, silpunoita, semmoisia aivan uskomattomia. Se otti Edvinin katon, se oli aivan järkyttynyt se Edvin, kun se tuli sieltä aina, herra jumala, se oli aivan... Oli sodan aikaista filmiä ja SFN ottamaa filmiä, niin oikeastaan niin outo ei huomannut ollenkaan sitä eroa, että mikä oli todellista sotaa, mikä oli näyteltyä sotaa. Niin hyvin me saatiin ne kyllä koplattua sinne. Siinä taitaa muuten olla joitakin kuvia, minunkin kuvaamia TK-kuvia aikoinaan sodasta, kun miehistö marssii ja painaa eteenpäin jossakin tuo Kontupohjan tienoilla Karhumäkeä päin. Olihan semmoinen materiaalimäärä, ettei ole koskaan aikaisemmin niin valtavaa materiaalimäärää käytetty. Nimenomaan antaisi kyllä tosiaan tunnustuksen Vallasvuolle, että se Vallasvuon ansiota se on kyllä paljon. Ja siinä tuli vähän semmoista sarjakuva sankaruutta tuli niin kuin Edvinin kautta tuli sinne mukaan, jota ei varmaankaan tavallinen kaveri, joka sodassa on tosiaan kärsinyt paljon, niin se ei osaisi niin kuin laittaa sitä sinne mukaan. Koko vyö yhteen mennyt. Siellä jo miestä kylmännyt. Kun Mättäkin kantoi sitä KK:ta, niin ei mulla ollut mitään standia siellä. Vaan itse mä jouduin sen raahaamaan paikasta toiseen. Että kyllä se aina työpäivästä kävi, kun niitä pitkiä soitakin talsittiin siellä. Mä joudun kuvaamaan semmosen... Se lentokonejutu, kun tuota ne pojat seisoo arestia ja tulee ilmasta hyökkäys. Ja Edvin oli jossain, oliko se Lontoossa tai missä se oli käymässä. Mä sanoin särkälle sitten, kuule, tuu mukaan. Mä tuu kattoon. Ylkäsin särkkeen välillä, kun kone tuli. Sanoi se rahikainen jumala, pojat, nyt pommit putosivat Hietanen. Se oli. Särkkä suorastaan vapisi. Edvin Laineen kaikissa filmeissä tai elokuvissa on aina uusia kasvoja. Löytyi Tapio Ämäläinen. Ja sitten tuo Topi Kankainen, joka oli Korpela. Nimi on Perkelekki ja kysytään, saatana kotoa tullaan hakee Perkele ja kysytään nimeä. Kyllä se pitäisi tietää Perkele. Muistatteko tämä? Ja hän oli niin loistava tämä Topi, että siis aivan synnynnän näyttelijä osuuden olisi ollut tietysti hänelle rooli, jossa parempi vieläkin tuo Rokka, mutta hän päässyt, kun hän oli Joensuussa, niin hän ei päässyt talvikuviin. Sehän oli tavattoman suuri jännitys, kuka se sitten tulisi olemaan tämän Rokan näyttelijä. Tiedän, että siihen kuvattiin paljon ammattinäyttelijöitäkin ja käytiin isolla haavilla maakuntaa, toki maakuntaa myöten. Suomen kansahan otti osaa silloin yleisen osastolla, siis roolivalintoihin. Ja vaativat suurin osa, että Rokka pitää olla Karjalasta. Tähän Rokan rooliin kuvat muun muassa Heimo Lepistö ja Uljas Kandolin.
etsittiin ja kuvattiin. Sitten päädyttiin Reino Tolvaseen. Että kansa rauhoittui, unohtias yksi. Jaha, tässä vissi jo komppaniapäällikkö. Me tultiin täällä täydennysmiehiin. Vissihän majuru soittanettua tulla. Tuossa noita paperloja. Jaha, te olette alikersantti. No niinhän mi oon. Talvis vaan syön toit natsa. Syytä mi en tiiä pahaa, kun en oo kenellekään tehnyt. Mut kuule siellä luuta. Se järjestä meidät suvetasukan samaan ryhmään. Me ollaan hänen kanssa naapurimiehiä talvisodat saakka oltiin yhteen. Meillä ei ole tapana sinutella esimiehiä. No sitähän mie en tiedä. Tämä, joka oli kaiken suomalaisuuden perussymboli, oli etuna, että hän ei ollut tunnettu näyttelijä, vaan että hän oli kentältä noussut amatööri, jota ei voinut iskostaa mihinkään muuhun rooliin, vaan voitiin samaistaa, että tuo on nyt todella rokka, eikä mikään ihminen, joka näyttelee rokkaa. Minä nostan hattua sille kaverille siitä suorituksesta. Minä näin kaikki ne vaikeudet, jotka hänellä oli. Että se on se, mikä se on siinä elokuvassa. Ja Edwinin mahtava niin kuin osaaminen, mitä se auttoi häntä eteenpäin. Ja niitä riidat. Mutta se jotenkin alkoi elää tähän. Hän oli vilpitön, hän oli tulistuva, hän pystyi innostumaan. Siellä alaa Venska minua kehumaan. Yllytyshurjahan sieluudet vihuolla. Kuulehän nyt, Svenska. Sä oot nuori poika ja sä pyrit sankartyöt tekemään. Mie taas enpää sellasin hitokarvoa. Silloin pitää mennä, milloin asiat vaatii. Reino Tolvanen oli agronomi. Ainakin tuleva agronomi ylioppilas kai silloin. Se oli mainio. Otat siihen just mainoskuvan. On jäänyt korviini, kun hän niin... Se taisi pikkusen kihahtaa pojalla päähän ja sitten aina kun tuli valokuvaaja, niin mä kuulin tämän lauseen. Imatralla yhtäkkiä me oltiin syömässä illalla, näin ollaan. Yhtäkkiä hän nousee siihen lavalle. Sitten pieni näyttämä siinä, mikä se hotellin nimi. Niin. Että mie on, mikä se Tolvanen nimi ja näin. Reino. Mie näyttelen, Reino joo, mutta mie näyttelen no, rokkaa tässä meidän... filmissä aina jotain tällaista. Ja minä kerron teille vähän juttuja. Ei kukaan ollut pyytänyt sitä. Minä olin, miten toi tuolla on? Mä menin sotilasmukimoon ja tilasin sieltä parhaat vaatteet päällänsä. Ja kulkin ne vaatteet päällä tuota Linnanmäellä. Ja melkein ääneen sanoin, että minä olen rokka, minä olen rokka. Täällä pitää olla hauskaa, en olla huumorviehillä. Kuuletko mitä viulu sai? Ja häneltä jouduttiin pyyhkimään paljon repliikkejä pois, koska hän ei pystynyt niitä sanomaan. Semmoiset suuret taiteilijat, kun Halkkosen Kalle ja Riutut ja ynnä muu koko Lössinen suostuvat tukemaan. Se kundikin laukesi siinä tilanteessa. Edwin sitä prässäs. Ja sitten kun hän sanoo sen todella sen repliikin siinä, sen silmät aivan säikkyy sillä Tolvaselle. Älä kuule ukko perkele, ala pitämään peliäis miukansai. Tiedät sä, oot minun raskaan oleva ukkoleikkaja itse ruista kannakselle. Ja siihen mokoma vähäilyinen meinaat panna miut laittelemaan kiviä sinun polkujaispieliin. Ai perkele, luet sä, et minun vielä tervenny loputtommin. Tuolla jo laittelua komentokorsulla, että puolustuslamppuilla koristaat kalustaa. Jussihan oli mahtava näyttelijä. Hän paneutui niin voimakkaasti kaikkeen, mitä hän teki. Herra Jeesus, mikä kato. Jussi, joka oli sadismin parhaimpia ilmentymiä, niin miten hän teki tämän lammion? Sitten käydään asevelit alkoisiin. Puserot pistetään purossa, tukat leikataan ja parrat ajetaan. Sitten huomautan eräästä seikasta. Marssin aikana oli havaittavissa ilmiöitä, jotka tullaan kitkemään pois. Komppania muistutti enemmän kulkurijoukkoa kuin Suomen armeijan yksikköä. Edwin oli aina romaani mukana. Sitten kun hän sitä kohtausta harjoittelee, niin yksi kaksi hänet tulee mieleen. Ei perkele, tässähän on helvetin hyvä. Hyvä repliikki siinä. Sinun salkkuhan se vaan aikainen salkku vieressä. Klik, luukaa, tauki ja sieltä. Katsotaan.
Ei, me otetaan toi ja toi repliikki sieltä vielä mukaan tähän. Se on juuri tämän kohtauksen se. Linnahan kävi seuraamassa kohtauksia, joita tehtiin no, lähinnä Sipoossakin, mutta että sitten Miehikkälässä. Ja niin, mä muistan sellaisen tapauksen, kun oli se alkuperäinen rokka. Tuotiin kuvauksiin mukaan ja kertoi omasta osuudestaan siinä sodassa. Ja silloin Väinölinen oli kanssa mukana. Illalla mekaanikko taas muuttuu kirjailijaksi. Tässä on kysymys Tuntemattoman sotilaan elokuvakäsikirjoituksen luonnoksesta. Linna tarkastaa kohdan, jossa Rokka ja Lampinen valmistautuvat torjumaan vihollisen saartoliikkeen. Me jo pulina ja siitä hyö tiesit, missä me ollaan. Panniitkin porukka kiertämään. Yrjä hiljalle. Se pitää mielen kevien. Silleen sitä pitää mielenrategiaa toimittaa. Studioon lavastettiin paljon myöskin ulkokuvia. Mulla on talvi esimerkiksi. Luonnon mattiminen on kaikista vaikeinta sisälle. Lunta tehtiin ja naftaliinia ja mitä. Kokonainen metsä esimerkiksi. Sen reunalla rokka konetti välillä ampuu. Täytyy sanoa, että siinä oli paljon tuuriakin. Kun se ne kaikki pisti siihen tuotannon siihen lumelle, niin sitten tuli kivasti. Tuli just kun viimeinen kaveri kaatui, niin tuli aurinko meni pilveen ja varjo peitti sen koko sen alueen. Siinä oli jalkata jonkinnäköistä symboliikkaa, jos voisi sanoa. Mä olen itse ollut sodassa 5 vuotta ja tai kovissa taisteluissa. Tämä oli niin kuin mulle siis tavallaan tuttua, vaikka tässä oli elokuvassa erilaiset vaatimukset kokonaan. Täytyy nähdä ihan kokonaan eri tavalla ja kuvitella. Ja semmoinen järkyttävä kohtaus, kun pappi niin kuin siunaa haavoittuneita, se on valtava teltta. Ja ulkoa sekä sisältä kovaa sade ja myrsky ja teltta heiluu ja siellä kuolevat korisee ja ulkona ulkopuolella on paareja täynnä ja sitten näytettiin kaikki studiossa. Kuolema katossa. Herra Jeesus. Ei siellä ketään ole. Sulkekaa silmät. Se oli semmoinen myöskin muoti, että niin kuin Hollywoodissa tehtiin kaikki studiossa, Tarzan filmit ja kaikki, että niin hirveän vähän ohjaajat ollenkaan halusi mennä ulos. Veli, tuntuuko vaikealta? Jeesus. Se jäikin minun ainoaksi niin kutsutuksi vakavaksi filmirooliksi. Edwin uskoi, että minä pystyn tekemään vakavampaakin, enkä vaan olemaan iloinen kuplettipoika. Herra luhnantti, sotamies Honkajoki A. A1. Ensimmäinen A tarkoittaa etunimeä Arne, toinen A1 tarkoittaa kuntoisuusluokkaa. Ilmoittautuu täydennysmiehenä herran luutnantin joukkueeseen. Minä pääsin mukaan Honkajoiksi, ja se, en tiedä kenen idea se oli, mutta se ei nähtävästi ollut kovinkaan huono idea, koska minä vältin silloin vaaran, johon olen myöhemmin syyllistynyt ylidramaattisuuden. Siinä katsottiin, että semmoinen psykorealismi, että otetaanpas tuon ihmisen kohtalo ja karma ja elämä vastaan niin paljon mukaan Honkajokea. Siis suunsoittaja. Koska on jo myöhä, lienee paikalla lukea rukous tällekin majalle. Varjele meitä vihollisen juonilta ja ennen kaikkea hänen tarkka ampujiltaan sekä suorasuuntaustykeiltään. Muona annos saisi olla myöskin jonkin verran suurempi, mikäli sinulla on vielä käyttämättömiä varastoja lastesi tarpeisiin. Tein sopimuksen Edwinin kanssa, että siihen pitää tulla Honkajoen kuulustelu. Mutta Edwin leikkasi sen pois, vaikka mulla oli sopimus. Koska siinä mainittiin niin pelottava sana, joka nykyään on oikein lihallistunut Euroopassa kuin kommunismi. Sen takia Edwin leikkasi sen pois. Sitä. Oletteko kommunisti? Särkkä halusi myöskin, että tämä Tuntematon sotilas, että se olisi ollut myös tämmöinen kansallisesti. Ja
isänmaallisesti kohottava teos. Että siinä ei tulisi mitään semmoisia särmiä, jotka niinku alentaa sitä teoa. Lassa kuu! Mannerheimi viina al! Leikattua konjakkia. Kuinkas konjakkia leikataan? Filmihän maksui hirveän paljon. Särki rupesi yksi kaksi säästämään. Meitä oli siinä satakunta miestä mettässä. Siinä oli aika tiukat paikat sitten tuota syksyllä, kun vielä oli kuvaamatta ja kassa oli tyhjä ja pankki antoi onneksi sitten luottoa. Särki sanoi, että se maksaa se filmi niin paljon, että se pullon syöminen saa siellä metässä loppua. Kyllä se kahvi menee ilman pullaakin. Silloin tätä loppuu myöskin kopiot. Yhtään kopioa ei tehdä, ellei pullaa tulla. Ehmihän piti tavattomalla taidolla tämän homman käsissään. Ihailen sitä, millä tavalla hän pystyy kestämään ne paineet ja tekemään valmista kuvaa niin nopeassa tahdissa. Ei Särkkä olisi pystynyt sitä tuntematonta sotilasta filmaamaan, ei millään. Kyllä Edvin Laine oli siinä ainoa oikea mies. Kaikki teki myöskin niin kuin Edvinille leffa. Kaikki tunsi Edvinin stailin siinä. Se ei ole mitään sellaista pikkunäpertelyä. Olkka ylös! Olkka näyttävän maailman ihmisiin! Teljättäväinen mies on Suomen korpisot! Sä koko ajan liikutat semmoista porukkaa, että sulla on aina 100 henkeä mukana ja siellä tapahtuu yhtä ja toista, niin ei sitä kukaan olisi pystynyt sillä tavalla hallitsemaan, mitä kuin Edvin hallitsi koko homma. Kaikki pelas aina. Hän saattoi sanoa kesken kuvauksen, että nyt jää lukuun 15 minuuttia. Kesken kuvauksen istun ohjaajantuksessa ja nukkuu. Hän todella nukkui sen 15 minuuttia. Sitten tuli skripta ja toi kahvia, kupikahvia. Hän sanoi, nyt pojat, lähdetään, jatketaan. Hän oli kuin uusi ihminen. Kun tuodaan nyt joku avustajan lauma sinne, ja sitten selvitetään ensimmäisen kerran, että mitä tulee, että ne joukot tulee sieltä, ja ne tulee sieltä, ja sitten maapulaisohjaajat ja muut antaa merkkejä sitä ja tätä. No kun ensimmäinen on harjoitus mennyt, niin sen näkee jumalauta, kun Edvinille onkaan. Että siinä ne ei ota perkele tosissaan. Että tässä tehdään oikein nyt niinku tosi tilannetta tästä hommaa. Ei jumalauta, että Edvin tulee itse siihen. Perkele. Käyttää semmosia sanoja, se käy siellä rempoilemassa siellä joukossa. Jumalauta, tämä pitää olla. Silloin tästä ollaan tosissaan. Silloinhan ihminenkin avustajakin sehän säikähtää. Jumala, toltahan saa vaikka turpaansa tai keppiä, jos ei tee sitä. Ja ne menee niin kuin itseensä, että miten tapahtuisi tämmöisessä tilanteessa. Hän on ihanteellisin nuorisoseuraohjaaja, mitä minä olen koskaan nähnyt. Se, että hän ei usko muutu kuin dialogiin filmissä. Hän ei tee kuvallista, vaan sanallista filmiä. Ensin juorahan ja tapellahan ja mölytähän. Sitten tullaan vielä suolaan sen päälle vaatimahan. Täytyy sitä sentään omas porukas olla solitaarinen. Anne pari kolssia lakka. No. Siin on. Lattis. Syö se kans piilos sitten. Äläkä tuu mitään vähiin aikoihin pyytämään. No kyl mä täl pärjäänkin jo puoli vuotta. Kiitoksia vaan kauhia paljon. Ei se olis sullekaan sopivaa elämööräs sen Kiljun kanssa. Voi olla lähtö eres. No on pika-asia lähtöjä. Kun hän sellaisella voimalla ja intensiteetillä toteutti tämän tuntemattoman sotilaansa, niin se oli eräänlainen anteeksi pyyntö Suomen kansalta, että hän ei ollut itse rintamalla taistelemassa omasta puolestaan itsenäisen Suomen säilyttämiseksi. Tampereellahan oli laulu, lähtee miesi, lähtee nainen, vaan ei lähde Edvin Laine. Mutta jos hän olisi ollut rintamalla,
luultavasti hän ei olisi ollut kiinnostunut tästä elokuvasta. Hän ei kuluttanut sitä terävintä nurkkaa rintamalla, vaan hän, joo näin se täytyy olla. Hän säilytti sen Tampereella. Jos hän olisi ollut realisti rintamalla, niin hän olisi kulunut loppuun taiteellisella kotirintamalla. Elvin kävi tuon sotansa tuon filmin kautta ja hänellähän oli paljon hyviä neuvonantajia. Meillähän oli Mannerheimin ristiritarin majori Toivio siellä antamassa neuvoja, että kuinka hyökätään ja kuinka todentuntu saavutetaan. Siinä oli hyvät sotilasasiantuntijat, jotka järjesteli kaikki nämä joukot, kohtaukset ja ampumiset ja hyökkäykset ja puolustukset ja kaikki järjesteli nämä ihan itsenäisesti. Ja sitten vaan Edwin pani näyttelijät sitten niin kuin näyttelemään siinä. Ne oli kaikki valmisteltu aika pitkälle. Että totta kai Edwin Laine sen vastasi siitä kokonaan sitten. Veikko Toivio. Oli hiljainen mies, joka ei itse asiassa puuttunut siihen kuvaukseen paljon, mutta sitten hän oli kerran pikkusen maistissaan ja sattui olemaan tämän Baranovin vangitsemisen kohtaus. Ja sitä harjoiteltiin sitten tätä haudan vyörytystä. Ja kun se katteli sitä sitten vähän aikaa, niin se sanoi, että ei perkele, ei sitä tolla lailla tehdä. Helmi sanoi hän, että mene itse näyttämään sinne hautaan. Hyvä, tyynen rauhinen, raaka sotamies. Toivio, joka oli itsekin pelkkä rintama, on pataljonan komentaja, mutta aina halusi olla etulinjassa, kaukopartiomies, kaikki. Tyylikkästi pukeutunut, veti rotsin veksi. Hyppäsi sinne hautaan, huusi avustajille ja niille, että tulkaa päälle sieltä ja Veikko Uusimäelle. Ne tulee, Veikko Toivio nappaa sitä nagaanista heti kiinni. Se vetää heti ensimmäisen siihen, sen jälkeen se tallaa seuraavaan, niin kun tulee se tallaa ne suoraan maahan, ne avustajat sinne. Ja se oli, kuulkaa, semmoinen tapaus, että kylmä meni pitkin selkäpiitä. Kun se runttasi ne kaverit siellä haudassa, jotka oli siinä, että se nousi sieltä ja katsoi ylös Edwiniin. Näin se tehtiin. Jaa. Edwin ei sanonut mitään. Ketä? Tuli sana! Ampua! Hälytys! Partio haudassa! Koska se oli venäläinen upseeri, kapteeni, joka vangitaan. Se oli tietysti Neuvostoliiton kannalta vähän delikaatti. Ja he vaativat, että se pitää olla sympaattinen. Ei se nyt niin kovin sympaattinen ollut tämä Baranovin poika. Hän on Baranovin poika. Pekka Silvola aina hyvin nautinnollisesti irvi, että se on Veikon paras rooli. Hän ei sanonut sanaakaan. Tehtää sellaisia pöytäkirjoja, niin missin mennä hänenkin siinä samassa. Venät tulit hakemaan minua Venäjällä, mutta mies sanoi, että se ei käy. Joku pitää mennä siinä kenttäoikeuteen. No kaksi heitä kuoli siinä rähinnässä, mutta tää mi otin. Tää Baranov onkin suuri herra. Tää on kapteeni. Kestetyt sodat. Oli juuri vielä kaikella noin verisessä muistossa. Niin ihmisiä, jotka olivat olalle, että hei Baranovin poika. Mä oon koskaan nähnytkään niitä ihmisiä. Sillä pahojakin paikkoja oli. Oli muun muassa semmonen, että me istutti Heikki Savolaisen kanssa yhden mättään juurella. Ja sitten Heikki sanoi, että mennäs tuohon toiseen. Tässä voi näkyä arvouden vuoksi. Mentiin 10 metriä sivuun ja sitten kun toiminta alkoi, se mäntä lähti. Se oli tuuria. Se tosiaan. Katsottiin Heikikäs toisiin, mä sanoin, että aika kiva. Minun asui! Tääkintä miehet! Minun asui! Asui! Et sanoisi!
Sillä oli päässä aivan lukemattomia ideoita sillä Edwinillä. Esimerkiksi se, että se nuori poika saa silmilleen, kun hietä sen. Ja veri valuu sitten. Se oli loisto idea. Eikä ollut herkuteltu. On perkele, että tulis kuulajata. Kyllä sitten pitää olla homma. Mä sanon, että jos jostakin löytyis vielä semmonen ihminen, jonka päätä ei olisi ihan kokonaansa tällä kohotuksella sekoitettu, niin sanomaan, että se ihmettäis. Kun isot miehet vetää tämmöstä perkeleen kelkkaa pitkin mättiä edes takas. Kohtauksessa, jos mä vedän sitä pulkkaakin siinä, niin oli hirveästi lunta kevät talvella, että nyt mä olen varmaan tehnyt jotakin väärin ja mä olin valmis pyytämään anteeksi koko olemassaoloon. Edwin tarpoo mun luokseni ja kuitenkin se sanoi, että kun Veikku, sä ponkaset itses tähtiluokkaa. Ja nämä sanat on jäänyt mun mieleen, niin eihän minä niitä tietysti uskonut ihan kirjaimellisesti, mutta tietysti ne hiveli mun sen hetkistä tuntoani ja mielenlaatuani. Ja sitten mä ajattelin, että voi hyvänen aika, no on mukava olla mukana tässä elokuvassa. Muistakaa, että nyt on joka laakin osuttava. Tähtäätte mahaansa vie miehen aina velistä pois. Kun kerran laukaisee, siinä pitää olla tappamisen meininki. Kyllähän ne esimerkiksi taistelukohtaukset niin oli filmattaessa kauhean vaarallisia ja oli sovittu, että aina se miinan räjäyttäjä Murtokallio, hänellä oli muuten hyvä nimi Murtokallio, niin räjäytteli näitä miinoja, niin aina kun yksi varvi menee paukahtaa, niin sitten hyökätään ja tämä rytmi meni sekaisin ja sitten kohtaus oli ohi, niin Ervilainen huusi, että montako kuoli. Edwin halusi sadetta ja oli lokakuuta. Ja oli jo kylmä. Ja kun vettä heitetään niskaa, kuule, monta paloa tämmöiset valtavat määrät vettä meni siihen. Sehän tehtiin tuossa Ulvilan tie, nykyinen munkkivuori. Kalataan, lopeta jumalauta se munkkivuori. Ja kun me alettiin paukkuun, ei kestänyt kauan, niin tuli poliisi sanomaan, että hirveästi soittaa ihmisiä, että mitä täällä tapahtuu, onko sota syttynyt, täällähän paukkuu niin hirveästi, kun siitä ei sen kummemmin lehdissä, että saataisiin rauhassa tehdä se filmi. Mutta tietysti tämä ampuminen sitten aina, vaikka me harjoituksissa me vältettiin, niin kuin, että ei, mutta sitten kaikki ne otot, että se oli aika hauska, kun poliisit jatkakaa vaan, että jos tänne tulee joku huutaa, niin jätetään poliisi tänne, että selittää, että teillä on lupa. Perkele märkiä oltiin, että se auttoi ja hirveästi, näin mä kerron salaisuuksiin, todella paljon. Kastuu monta tuntia tämmönen vie, ennen kuin on valaistu, ennen kuin on sitä ja ennen kuin on tätä. Etkä se siinä kuivu välillä, vaikka sä nyt istuit jossain filtissä, jossain autossa ja koitit lämmitellä ja taas ulos ja harjoitus. Ja en mä osaa tästä sen enempää sanoa kuin, että koko sielu kaikkihan siihen pani. Eihän sitä, sehän on hirveätä, kun ajattelee sitä todellisuutta, että jos minä olisin ollut tässä ja sen luontoinen. Sunhan täytyy vaan ajatella niin. En mä osaa muuta. Sit sä teet. En mä tiennyt, mitä mä tein. Oh.
Oli tarkoitus, että se sota loppuu sillä tavalla, että tulee hiljaisuus. Se näytti niin aidolta sieltä kamerasta silloin, kun me katsottiin, että me hirveän mielellään tehtiin tämä just ja jatkettiin kuvasta ihan siihen asti, kun me filmiä oli kamerassa. Edwin tulee siihen viereen, anna Olavi kamera käydä. Nouskaa pojat ylös sieltä. Nouskaa siitä ylös. Silloin mä sanon, minkä vähän oikealle. Silloin ties panoroida siellä, kun näkee toisella silmällähän savu on siellä mukavimmillaan. Anna kameran käydä, jumalauta, se on hienon näköinen. Siellähän ihmiset itki. Mehän olemme loveen lankeava kanssa sekä näyttämällä että katsomassa. Näytettiin sitten näille sotilaille, jotka olivat olleet, niin kyllä se oli mahtava elämys, miten ne otti sen vastaan. Kun kaikki ovat koolla, on helppo löytää tuttuja ja tunnetuita. Kas tuolla, siellä tosiaan istuu William Pylkäs, Antti Rokan hahmon esikuva, joka on saapunut katsomaan filmiminäänsä. Maisteri Särkkä sanoi tällä kertaa eniten pelkäävänsä JR:n miesten arvostelua. He ovat tällä kertaa suurimmat asiantuntijat. Sota oli todellisena nähty Valkokankaalla. Se oli kenraali Autin mielipide. Takana näemme vilahdukselta Kosti Klemelän Koskelan roolin esittäjän. JR8 miehet, jotka olivat kerääntyneet Helsinkiin kaikilta Suomen puolilta, olivat kenraalinsa kanssa yhtä mieltä siitä, että tämä kauan odotettu tapaaminen oli alkanut ainutlaatuisissa merkeissä. Mä joudun sit firman puolesta ja työni puolesta kulkemaan vähän ympäri Suomea niissä ensilloissa, niin en ole kokenut sellaista, enkä ikänä tukkaa. Sitä vaan kulki niin kuin leijas vaan tuolla eteenpäin, jotenkin vietiin vaan, se vaan meni. Joku niin kuin tavallaan kantoi tämän. Mä muistan sen kuin eilisen päivän. Se oli joulukuun 21. päivä 1955 Biorexissä. Se oli lipulla koristettu koko teatteria ja laakeri seppeleen. Toivo Särkkä oli saketissa ottamassa vieraita vastaan sen ajan tavan mukaan. Vieraat tulivat, jos ei juuri juhlapuvuissa, niin ainakin tummissa puvuissa ja valkoisissa paidoissa ja naiset paremmin pukeutuneena. Kuvaaja Pentti Unho ja Eila Peitsalo. Veikko Sinisalo, Lahtisen roolin esittäjä. Vilho Siivola, joka esittää Mäkilää. Karlo Halttunen ja Hilkka Helinä. Pentti Siimes ja Matti Ranin. Heikki Savolainen ja hänen rouvansa Ritva Arvelo. Leo Riuttu, Vanhalan roolin esittäjä. Tauno Palo ja hänen poikansa Pertti Palo. Pastori Kalervo Pumpulainen, joka filmissä esittää sotilaspastorin osan. Jussi Jurkka, Lammion roolin esittäjä. Joukossa oli pääministeri Urho Kekkonen puolisoineen sekä muita korkeita virkamiehiä. Tilaisuus alkoi juhlavasti varuskunnan soittokunnan torvensoittaja ja rumpalipoikien esittämällä fanfaarilla. Maisteri Särkkä esitti yleisölle elokuvan ohjaajan Edwin Laineen ja kiitti häntä sekä hänen kauttaan kaikkia filmin tekemiseen osallistuneita heidän työstään. Tavanomaisesti, kun esitys loppuu, niin yleisö puhkeaa suosion osoituksiin, mutta nyt ei käynyt niin, vaan teatterissa oli aivan hiiren hiljasta. Kukaan ei ajatellut lähteäkään pois, vaan kansa istui aivan niin kuin kirkossa hiljaa. Kesti hetken, niin sitten Kekkonen nousi aitiossaan ylös
Ja Särkkä nousi myöskin tietysti ja sitten vasta yleisö niin kuin säpsähti antamaan nämä aplodinsa. Että se oli todella semmoinen unohtumaton hetki, jolloin tämä tuntematon sotilas ensimmäisen kerran niin kuin iskeytyi Suomen kansan tajuntaan. Yleisön hiljalleen poistuessa ohjaaja Laine kerää näyttelijänsä ympärilleen. Suomalaisen elokuvan historiassa ainutlaatuisena loistava ensi-ilta on päättynyt ja siirtynyt aikakirjoihin. Tapa oli silloin ainakin, että mentiin illastamaan jonnekin, se oli vaakunan kabinetti. Naisia ei ollut ketään, koska filmissä ei ole kuin se Veera. Edvini piti puhelin. Samoin Särkkä ja... Se oli todella oikein lämmin henkinen tilaisuus. Mitään ei puuttunut. Ei mitään. Jos jutteli tässä näin kaverille kanssa tänne päin, niin tällä puolella oli lasi tässä. Vaikka siitä oli otettu vaikka tämän verran, se oli täysin. Että se huolehdittiin joka puolta niin, että en moisissa juhlissa ole ollut. Talo pysyy pystyssä ja meillä on työpaikat. Se oli sen verran jo näytelty ihmisille ja kaikki oli otettu itse. Me olimme nähneet sen monet. Ja pohdin, kyllä tämä nyt sittenkin tuli hyvä filkka ja ei ole hätää. Se ei ollut enää elokuva, pelkkä semmoinen elokuva, vaan tässä oli koko niin kuin sota, koko meidän historia, niin kuin, tuntui niin kuin kaikki oli, koko historia mukana. Ja tässä seistään, tässä meillä on nyt todisteena se.